aurinko seisoo kaupungin keskellä, teräsmiehen kalliolla uljaana. Tornin risti toivottaa vieraansa neljältä suunnalta tervetulleeksi. Tulet Helsingistä, Hämeenlinnasta, Tampereelta tai Turusta. Sinua lämmittää tuttu turvallinen olo. Olet kotona. Lähden kotoa maailmalle. Jää tuttu kirkon risti taa. Haikeus riipii rintaan, tunnen tuskaa. Jos en koskaan näe tätä synnyin kaupunkia, joka oli niin rakas. Olen rakastunut paikkaan, jonka pappa Vahreen kehitti. Syntymästä kuolemaan tulen mittaamaan näitä katuja. Jos jossakin käyn, kaipaan tänne takaisin. Tän kirjoitti toi Olavi Tulander, ja hän oli täällä kirkon työntekijä aikoinaan.